todella paljon palautetta siitä, että näiltä killiltä väännettiin niskat nuo. Älä Hannu pahalla päällä ole nyt, Hannu. Ota löylytervaa tuosta. Otan löylytervaa, mutta en ole myöskään pahalla päällä. Niin. Mutta ajatelkaamme niitä ihmisiä, jotka ovat pahalla päällä siitä, että sinä kissoja, viattomia kissoja tapoit. Niin. Niin. Niin, niin, niin. Niin kävi silloin. Niin kävi silloin, kävi silloin. Nyt sanoi Hannu aika hyvin, sanoi nyt, sanoi Hannu. Sanoi Hannu hyvin. Niin. Mm. Tässä ohjelmassa ajattelin luovuttaa taas pari kissaa. No miksi Hannu minua niillä kissoja killejä aina minulle, Hannu, miksi? Minä halusin, että tällä kertaa, kun tuon killejä, niin niitä ei niin väännettäisikään niskaan. No en minä nyt tee, minä silitän nyt. Minäpä luulen, että sinä myöskin vain silitän. Niin. Haenko killit sisään? Haepa tänne. Mistä ne on? Killi, tämä sitä syli. Hannu saatana. Niin. Nyt tuli sellaisia. Se ei ole Hannu Angora tuo, ei ole saatana Angora. Ole Anna. Killi, mene pois. Nyt minä vaan en väännä. Niinpä niin. Mitä nyt tehdään? Elä tänne päästä irti, Hannu. En päästä. Hannu, ota löylytervaa tuosta. Hannu, ottaa nyt löylytervaa. Jumalauta, Karpo, nämä ei ole angoroita nämä. Ei ole angoroita. Hannu, minkä ruvette? Meinaatko vääntää niskat? En väännä, Hannu. Nyt sopii nimittäin yrittää. Nyt. Lähteekö körttiläis? Niin, henki kai nuten kanssa. Niin. Hannu, nyt pahasti teet mulle, Hannu, nyt. Nämä saattaa syödä koko sauna. Niin. Mitä on näin? Hannu! Ne ovat nyt aika rauhallisia. Toivon, että tästä ohjelmasta oli hyötyä. Niin. Ota Hannu pois tuo sylistä. Hannupa ottaa löylytervan ja lähtee saunaan. Painaa minua tuo killikko sylissä istuu nyt. Kiitoksia tästä ohjelmasta. Kiitos. Hei hei. Killi. Haloo, Washington Park, oltu puhelimessa? No niin, Mauni tässä väsensä. Oikein, sanoisinko lupsakkaasti ja sukkinasti ja täyteläisesti ja komiasti ja mukavasti ja aivan ihanasti ja tohkeissansa. No terve, mitä sä noin Pirtelä päällä? Kauheena. Mä oon vetänyt kuule ämpäritulokulaa lääkkeitä naamaa. No se oli vitsi vaan. Sä oot Pirteen kuulonen? Joo, kuule kevät piristää ihmistensä. Mitä sä touhullis? Mä oon ihan itselle puutarhua. Mitä teen? Puutarhua on laittanut kontikseen. Siis puutarha? Joo. Jaa, minkälainen kävi, puutarha? Kävi jostain valmiita mäntyjä yhdestä metästä ja moottorisahalla vetäisi ne tyvestä poikki ja pystyttiin tuonne pihalle. Kellu tykkää kuulemaan männiköstä. Onko teille kaverina ollut? On joo, se on pyllistellyt tuolle kuule taimiaan astuttanut. No, miten te saitte, siis tuo täyskasvuisia mäntyjä istut? Kyllä, oikein kuule. Painavia ne on yksin pitää pystyssä. Sillä aikaa kun tellu naulaa ne maahan kiinni. Naulaa maahan? Niin. No, oot sä kans yhdellainen hortano. Ei kato, kun on semmonen systeemi, kun meillä on sen vihallas ollut koivuja. Niin? Me leikattiin ne koivut ensin tyvestä poikki ja pantiin mänty siihen päällensä. Mä oikein sukkela risteytys. Naulalla kiinni siihen. Niin, kun on hurjaa, kun mänty rupeaa ensi keväänä pukkaamaan koivulehtiä. No meinnäkö, että se lähtee kasvaa sitten? Kyllä lähtee. No, eikö, se, eikö se olisi ollut helpompi istuttaa taimia kuin kokonaisia puita? Ai jaa. Tänne minä vaan sanoit se. Ois heti sanoa. Oisit kysynyt. No mitä muita sä oot istuttanut? No, kaiken näköisiä lautojakin. Tiellohan käsitti väärin, kun mä sanoin, että pannaan mäntyä pihalles, niin tilas 10 kuutiota lautoja ja niitä napsi pystyy. Mä sanoin, että ei kuule varmaan ruvia enää oksat noista kasvamaan. No kertaalleen höylätty jänsä. No on teillä varmaan viksun näköinen piha nyt. On ja sitten mä oon mullansa myyrinyt siellä. Polttaraisia istuttanut sinne kuseemalla. Mitä? Joo. Mitä oot tehnyt? Pissaamalla polttaraisia kasvattanut sen nurjantaan. No miksi sä polttaraisia kasvat? No ne on komioita. Komioita, oikein sukkela. No miten sitten, jos sä kesällä sinä joskus kaljottelet, grillaat pihalla, sä kaiut niihin polttiaisiin, niin mitä sitten? No siksi ne pantikin pystyä, siihen olisi niin paljon otettua. No, ne on vähän niin kuin antapus kasvella. Kyllä. Siinä olisi nykäisen Matillakin hyvä olla vieressänsä. Niin Matille pitäisi laittaa varmaan pihalle samalla. Ei, polttiaisia housuihin ei tässä otettu. Miten muuten? Ootko seurannut maailmanmestaruuskisoja? Joo, mä oon tuossa itsekin pihalla, etupihalla. Niin. Meillä oli asaltti siinä. Niin. Asalttipiha, niin mä oon siinä lätkää pelannut. Rullaluistimilla? Niin, ja Tellu oli myllys ja mä olin välillä Kiprusovi ja sitten kun Tellu vuorille Kiprusovi, niin mä olin koivu. Sakukoivu ja napsittiin maalejansa ja
Vaikka mä voittasinkin joka ottelu, niin sillä illalla sovittiin, että olta saa yhtä hyviä molemmat. Meniskö teille loukkaantua? Meinas. Miten sä sait sen maali? Eikö se pelännyt, jos sä ammut oikein lujaa? No kun mä harhautin sen sillä, että meitä käymään kioskilla ja se lähti, niin maan oli vapaa. Mä lasautin siellä. Mahtavia. Miten tutti kauheat tuuletukset päällä? Kyllä. Täytyy tuulettaa välillä, ettei haisi. Oliko telläkin luistimen? Oli. Että te ole itteenä loukannut sitä? Ei, kato. Telulla on semmoista, kun se on 8 terää, niin pysyy pystyssä. Onhan sulla kypärä? Oli. Harrika kypärä päässyt. Totta. No, onko ketään muita käynyt? Kahdestaanko te vaan pelaatte? Riittisikö mulla nyt tulemassa pätkin turpaa sitä? No. No ei sillä ole mitään asiaa, meidän kentoralle enää. Onko se maksanut sulle velkoja? Eikä ole, sillähän mä sanoinkin, että lopsi vaan muualle, että kun nyt on kerran velkoiskaan maksanut, niin sanoi, että jaa, ja lähti pois. Missä Assi on nykyään? En mä tiedä. Ei ole näkynyt. Ei joo, pitäisikö panna etsintäkuuletus päälle? Ettei se ole jäänyt sinne sukellusveneeseen, mikä uhka. Ai niin, se on ollut siellä vierailemassa. Eikä se enää Komulaisen kaskulla. No ei varmaan, toivottavasti ainakaan. Jossain lehdessä oli, että Komulainen seurustelee tämän yhden mallitytön kanssa. Mikähän sen nimi oli, en mä muista. Mallinuken kanssa. Yhtä viisaa, että kaikki tyttöystävät on ollut tähän. Ai jaa, onhan sulla asiakas. No niin, kuule. No, palellaan astia. All right. Joo. Hei, hei, hei. Hei, hei. Hitti radio 100+. Welcome to the Fossin bar. Hei, hei taas kaikki älyttömät kuulijat. Täällä on Ensio ja... Täällä on Tuisio. Me ollaan taas lässyttämässä teille kevätliikenteestä kauheita asioita. Kevät on iloinen aika. Joo. Täytyy vaihtaa ne nastarenkaat pois. Ei, muistakaa. Kaikki, jos teillä on korvarenkaissa nastat, niin vaihtakaa helvettiin. Ja muuten liian terävät ja tulee taas kulkusia. Niin nastaa kuin se onkin, ne täytyy vaihtaa jossakin vaiheessa pois, vai mitä Ensi? Kyllä Toisia, sä olet aina oikeassa ja mä voisin tähän vielä paiskata sellaisen jutun, joka sä saat Toisio panna paremmaksi sitten jossain vaiheessa, että sisko tahtoisi jäädä, mutta moottoritie on kuuma ja siellä pitää ajaa alinopeutta. Kerta kaikkea huluvattomia. Muista aina liikenteessä Hannu Karpo seisoo tiellä. Vai mitä Toisia? Oletko samaa mieltä mun kanssa vaiko et? Nää täytyy nää vinkkarit laittaa ruttuun, ettei tuu toisinpäin. Täällä Ensio ja Toisio ja hei hei! No niin, tässä on Tero Valkeapää, se on aivan ihana tää hyykobeli. On kaikki isien lemmikki, eikö tiiä? Se on kyllä Matiassa mulle nyt. Kuka siellä soittelee? Se on Lars, mä soitan Haaperannolta. Haaperannolta Larsi, voi et, sä oot ihanan kuulonen, kuule, oot sä ennen pelannut huukoa? Mä oon pelannut jonkun verran, on no, niin katsonut tuo, kun sä oot täällä visionnossa. Tiiäks, mutta tää on kivampi peli, kun mä oon kuullut, että tää on radiossa. Ai, kun on radiossa? Niin. Joo, mutta se ei haittaa nyt, se on sama asia, onko radio. No näetkö sä nyt sitä omassa radiosta puhelimestas? Näen, joo. Voi että, jaa. Kuule, kun lähdetään pelaamaan? Joo, lähdetään, joo. Tää on huisi jännää. Mitä mun pitää nytten painaa? No painat vaan, se on pääse mitään painaa, vaan sama silleen. Nyt, noi, paina, vai. Hyvä. Kutaa tekee nytten. Tekeekö kutaa? Joo, kyllä mä painan koko ajan. Et voi että, kuule, nyt mennään mene sinne mettään. Ai sinne. Pilalle meni. Nyt siellä puhuu jo huukukin. Mitä? Tänään puhuu kukaan vaan. Painaanko mä väärän paikkaan? No painaat ihan väärän. Entä nyt? Tos. Nyt kuule, sinne nyt vaan. Nyt tuntuu, että menee oikein. Nyt vasemmalle. Vasemmalle. Vähän vasemmallekin, joo. Joo, niin aivan ihana. Voi tää on hyvä. Että. Tätä noin. Nappulaa voi kiva painaa nyt pitkä aika. Paina vielä vaan. Vieläkin. Varo, varo, tulee 60 pistää. Ai. Sait 60 pistää vaan. Paljon. 60 pistää vaan sait. Oiko ihan tätä. Mitä mä voitan nyt sitten? Mä tiedän. Mitä sun vois antaa nyt sitten? Sano nyt, mitä mä voitan. No sä oot voittanut karkkipussin. Karkkipussin? Kyllä. Aiko ihanan. Älä nyt enää paina. Kataat, ei oo vielä itellä jo tultu sillä lailla, että vois lopettaa painamissa nytten kesken. No paina nyt vielä vähän sitten, hyvä no, on. No niin, nyt se on valmis. Mä otan, että mitä ai mä voitan. Joku, peliloppu kesken. Nyt täällä puhuu taas huukokin. No mitä mä voitin nyt sitten? No sä oot voittanut nyt matkan. No kiitos, mihin mä voitin sen? No minä tiiä, mihin sä haluat mennä? Lähetkö mukaan? No voi lähtekin. No sitten se on eri asia. Mennä mihin vaan. Mennä joo. Voisi painaa vielä? Joo. Mä painan. Painetaan vielä. Noin vasemmalle vähän. Nyt no oikein. Hyvä, joo. Nyt hyppy. Joo, aivan ihana hyppy. Tulee pois. Löysäs nappi, kun mä selvä, hyppäs. Kuule. Se on 60 pistettä.
Oot tuota kustus on listinti. No hyvä. Älä soita mulle enää. Moi hei. No hei dog. Smör. Lopeta toi. Ja mulla jäi levy päälle, jos hemppa satuit huomaamaan kertoa STT. Eipä ole tavattu pitkään aikaan kertoa STT. Ei ole tavattu pitkään aikaan. Minä en osaakaan suora luku, se on aina tavattava, kun luetaan uutisia vai miten. Saanko mä puristaa sun kättä pitkästä aikaa? Voi, että terve on ihan... Voinko mä hemppa puristaa sulta tuon finnin, mikä sulla on läsähtänyt tuohon otsaan niin ikävän näköisenä? Siinä on jo aika märkä pää. Ei se ole vielä ihan valmis. Purista huomenna. Hyvä. Kuule, oot sä ostanut jo puutarhakaluston, kysyä STT. Kuule, olisin muuten ostanut. Mä viime viikolla näin aika kalliin kaluston, mutta mulla ei ole pirulainen puutarha. Ne on hirveä hintaisia, kertoo STT. Älä saatana jaa. Kyllä, tuo oli jo vähän yli 500 pöytä, melkein 700, kertoo STT. Se oli varmaan mä honkia, kysyä STT. Mennäänkö asiaan? Mennä. Ei muuta ollutko muovia. Ei niin, se on joo. Kuule, teet sanoo niin hyvin järjellä, näyttää mahongilta kertoa. Aijaa, no mennäpä asiaan sitten. Selvä. Ruskea sopisi paremmin kuin valkoinen. Musta tuntuu, että se valkoinen menee niin äkkiä kakkendaaliseksi, ettei sitä viitsi... Tiedätkö, hemppä, mullakin osasi vaalean punainen. Se on aivan ihana kertoa STT vaalean punainen. Muoviset vai? Tarkoitus sitä mahonkia vai? Onko se nyt tommoista niinku fliipattua puuta vai mitä ne on? Jotain höylettyä tai sitten painekyllästetty lauta. STT, justiinsa. Mennäänkö asiaan? Vaimoni on muuten painekyllästetty lauta, kertoa STT. Ai jahas. Se ei kuulu tähän, jatketaan asiaan. Selvä. Mulla on muuten terde ihan sitä varten, että se on suomeksi terassi. Ai jää, sä oot tehnyt terde itselle. Aiku kiva. Kertoo. Sinne sopii semmonen kalusta, mutta nyt mennään varsinaiseen asiaan. Kumpi lähtee? Minä tietysti. Hyvä. Pääskysten kesälomia pidennetään kuukautisvuotojen vuoksi kuukaudella. Lintuasiantuntijan Keijo Koppelon mukaan menkkuja on hankala pitää paikallansa, kertoo FBI:n poliisipäällikkö naisjaoston puheenjohtaja Pulla Ruutinen. Sun voge. Siinäpä sitä oli. Ja mun fuori. Just sun voge. Kotimaasta. Kevättulvat siirretään valtion budjettialijäämän vuoksi ensi syksyyn. Valtionvarainministeri Iiro Viinanen ei aio lisätä valtion velkataakkaa paskamaisten tulvien takia. Jasso, onko sulla vielä siihen? Oliko tästä mä niinku, pitäis mun vetää tähän välistä? Sä voit vetää tästä välistä niinku normaalistikin. Homotiaispariskunta vihittiin Göteborgin laitakaupungin yläosan alaosassa. Poliisi on asiasta mielissään ja aikoo avioitua itsekin seuraavan. Oho, siinäpä se oli uutinen. Sulla olisi sitten seuraava voge. Jaha, ja kotimaasta. Paiskaa. Helsingin tulliviranomaiset löysivät virolaisen ilotytön nenästä kuivunutta räkää. VTT:n tutkimuslaitoksen mukaan rään koostumuksesta löytyi muun muassa dollarin ja markan pölyä, auringonkukan siemeniä ja tamperilaisen liikemiehen visakortti. Turun rikospoliisi kiihottui tapauksesta. Justiinsa tuhkakupit täällä sattu huomisaamuna tulipalo. Asiasta kommentoi meille tulipalopäällikkö Alpo Venäläättynen. Kyllä nää varmaan varmaan saadaan sammutettua nää varmaan nää, kun mennään ensi vuonna jo paikalle. Kiitoksia Alpo Venäättäläinen. Uutislähetys STT:n tyngästä ottaa ja päättyen lopsahtelee. Tehe! Kuule, tiedätkö mitä? No. Olisiko sittenkin sinen keltainen tarhakalusto, josta... En mä tiedä, punainen olisi kans aivan ihana. Punainen niin, se voisi ihan... toisaalta olla toisaalta keltainen tai vihreä sekoitus olisi helvetin näpsäkkä. Niin justiinsa, Sitä ollaan taas täällä papan luona istumassa päivä. Niin. Päivä. Niin. Päivä. Niin. Päivä. Niin. Mistä puhutaan, pappa, tälläkin? Kyllä, ja on nyt pakastin aivan tuluvillaan nyt niin kuin te löydät tarvaa yhtä paljon. Jaha. Niin. Missä sitä ollaan oltu killiahissa? Naapurin Hiltankissa teki pennut ja mulle antoi, kun ei itse kaikkea jaksanut elättää, sanon, että minä otan ne elätiksi. Mitä varten pappa ei ole vieläkään lopettanut sitä kissojen rääkkäystä, en ole kun siitä on niin paljon ollut puhetta? Kesä on kuumaa aikaa killillekin karvapeite päällä auringossa tulee hiki, panin pakkaseen koko kissan pentu. Niin sen takia, että niin hiki? Niin, se on helpompi olla siellä, etteläpä itse omalle kohdalle lihava kuin oot. Niin. Siinä sitä olla. Onko pappa nirhannut näitä kissoja? Nyt on uusi resepti. Kerro. Angorapits. Niin, otetaan pakastimesta angorakissan pennut, turkki pois, takki pois, otetaan siitä veitsellä ja pizzan päälle ja 200 astetta ja uuni.
Ja tulee hyvä. Niin, lähtee körttiläisen sen, kun heläyttää puhelimme, niin avot maistuu sauna taas hyvälle. Jaha. Niin. Sellainen on resepti. Niin. Sellainen on viipuri. Sellainen on viipuri kissojen kaupunki. Kissojen kaupunki. Niin. Niin. Otako tuosta kissaa vähän siivuin ruisleivän päällä älyttömään hyvin? Onko? On. On kuulu. Onko suolat? On. Makoosa. Aromisuolaa päälle laitapa siihen. Niin. Vinkasee. Niin. Vinkaseekin vasta. Nyt on pappa sillä tavalla, että nämä jutut menevät liian karvaan. Niin. Otetaan takki pois nyletä. Ei ole karvoja ennen kattomista niin. Kohta saadaan sakkoja. Meille tulee kohta puheluita siitä, että tämä on liian härskiä teksti. Niin voi olla. Mitäs me nyt niille tehdään sitten? Sakoille. Niin. Maksetaanko sakot? Niin. Silläkin uhalla. Hannu maksaa. Ei ole mulla rahaa. Niin. Köyhä olen. Se on pappa melkein löydyttävä se hillo perstaskusta. Niin, hillon niin. Kanssa kissa hyvä. Niin. Vadelma hillua viime syksynä kävin kerran. Joko mennään saunaan? No joo. Sinne vaan siis. Eikö saunaan vaan. Joo, selvä. Ota kissaa tuosta mukaan, että näin kiukalle kärisee kivasti. Jaha, selvä. Niin. Hei hei. Hei. Onko se jouaa mulle äänen toista? Laitapa kaikua vähän. No nyt ootas. Okei, okay, ja saaks meidän kaikulaitteen kun toimimaan, niin täältä rupee tulemaan. No viisi. Nyt aika hyvä. Halo, kuuluuko? Tämä mikroskooppi on, kuuluuko? Arvoisa yleisö, seuraa Tilha Show. Ei ne kuuntele minua. Mitä minä teen niille, kun nehän riisee? Hyvä linssi! No niin, kiitoksia. Tää on lehtori Linssi ja minä laulan teille ensimmäinen kappaleen Tilhaan. Tilhaan, taivaan tilhaan, sua aamu yhdestä tilhaan viege jäin. Jälipäti, jälipäti tilhaan, taivaan tilhaan, minä yöllä tilhaan sua viege jäin. Tilhan kukkasia piittöneen sun tilhoihin sinään, tilhan kukkia nyt kasvan sisäjään. Lämpö tilhankaan, ei niitä sieltä pois voi tilhaa, ne siellä tilhaa, tilhaa vaan. Jälipäti, jälipäti tilhaan, vaimon tilhaan, minä aamu yöstä varmaan selällään. Jälipäti, jälipäti tilhaan, kaivan tilhaan, vaikkei sitä koskaan saisi kaivakaan. Kuulan tilhasia tilhuneen sun tilhoihisi jään. Kuulan tilhoja nyt kaivaan nenästään. Lämpö tilhankaan, ei niitä sieltä pois voi tilhaha. Ne siellä kukkii mihin tilha, tilha häviää. Ja sitten raploi. Hyvä Linssi. Kiitoksia, mie raapasen seuraavan biisin. Harva meistä on tilhaa, moni tilhua saa. Moni tilhalla toimii, ei ole oppinut tulemaan. Minä tilhaen koskaan, minä tahon vain tilhahaa. Ja kaiken sen, mikä päätäsi tilhahaaksi jää. Harva meistä on tilha, harva meistä on synkoppi. Harva meistä on tilhaa. Moni tilhoja saa. Issi! Niin. Issi! Mitä? Lopeta jo! Joo, mie arvas. Saanko anna kiemuja? Joo, tuhat kielä enää laula. Kiitoksia. Oli mie urhea poika kuitenkin. Yritin mie. Ei muumi taa lukita, yöksi ei muumi. No mikä ettei me, mikä? Ei muumi taa lukita, yöksi ei muumi. Eikä nää avaimet lukannu, mitä? Ei muumi taa lukita, yöksi ei muumi. Kyllä tämmönä aikana kannattaisi ainakin harkita vähän, että jos... Ei muumi taloa lukita hyöksi, ei muumi. Vakuutus ainakin kannattaisi laittaa, että tuota niin tämmönä aikana. Pikku myy. Mitä? Mitä sinä siellä vessassa teet? No mitäs luulisit? No tulepa pois sieltä. En voi! Mulla on kauhia kakkahätä. No sama vamma, tuo paperia, en minä pääse tältä minnekään. No miten minä tuon sinne paperia, kun ovi on lukittu. Emuli on pyyhkinyt koko rullan vissiin tyhjäksi. Muumivessa on lukittu yöksi, hei muumi. Minä en pääse pois.
pois täältä! Miten niin et pääse mukaan? Ei ole paperia! No nouse pöntöltä ja hiippaile ovelle. Roiskuu! Räkää roiskuu. Eikö se mikä tulee toisesta päästä? Jaha. Tuo on sitä muumipaperia! Eihän sulla mikku vaan ripuli. No on! Kuule, ettei se vaan johtunut eilen siitä kaljasta. Ei joukku, tämä johtuu sitä sinun kiljusta! Jaha. Kuule. Mitä? Minä tuon sillä eurolla paperia, että kun meet kauppaan ja tuot favoriittisettiin. Niin? Joo, ja pannaan kuule poika hyrskyttelemään. Mitä en sinun poikisi enää koske? Vatsa on ihan ruella. No, mutta et voi väittää, ettekö päähän nousi. Nousi, mutta tulee alapään kautta ulos. Niin, mutta hyvät kännit sitä iltas ainakin. Hilpeitä juttuja ja buumikänni oikein päällänsä. Se on kyllä totta. Niin. Eikä ole rapulakaan yhtään. Tuoko minä paperia vako en? Tuo. Tuoko hiekkaa paperia? Elää santa paperia tuo. Jaha. Herkkä hipiä minulla on. Minä tuon tavallista vessapaperia. Hyvä. Joo. Nopeasti. No täältä tulee. Monista eri syistä johtuvaan kipuun, särkyyn ja kuumeeseen se vahvempi Purana. Purana 400. Jos kipu jatkuu pitempään, käänny lääkärin puoleen. Welcome to the Washington Bar! Sarjakuvaneuvos Heikki Porkola. Viime viikolla Saksassa jäi kiinni kuuluisa kiristäjä ja pommin räjäyttelijä Roope Ankka. Oletteko te kuullut tästä tapauksesta? Kyllä, sano mulle, soitti Kemin kaupungin sarjakuvan neuvokselle. Onko sulla tietoa siitä, toimiko Roope Ankka yksi vai oliko sulla kavereita? Saksan markkoja. Anteeksi, sanotko tuon viimeisen? Niin, Saksan markkoja. Mitä luulet, minkälainen tuomio tälle Aku Roope Ankalle tulee tästä? No se on vähintään Saksan semmoinen 10 vuotta. No miten sarjakuvan ihmisenä, niin pystyt sä itse kantaa vastuuta siitä, että Roope Anka tekee tällaista? No, se pitää siitä Akun kaniskalla, siellä on onnekas, siellä on hanhani. Kiitoksia, Porkola. Halo, Suomen patenttitoimisto. Kyytteli tyy. Mitä sulle kuuluu? Onko se tolla? Ei oo. En oo tolla pelota, enkä sota posiolta ja saat kertoa kaikille. No mitä sulla nyt? Mitä mulla? Niin. Ien tulehus tietenkin. Joka kolmannen suomalaisella on ien tulehus, eli se tää tie. No mitä se tähän mulle kuuluu? No jos sille patentin hankkis kuuluu. Mulla on erikoisen hyvä tulehus ikeeni. No mutta eihän tuo... Mahtava olla olemassa. Tuolla nyt lopeta taas ne jaarittelut. Miten niin? Eihän minä ole koskaan jaaritellut. Minä oon, sinä oot jaaritellut, en minä oon. Montako kertaa mun täytyy sanoa sulle, että tää ei oo mikään seurustelupäivä? 713 kertaa. No ainakin, nyt et valmiin. Mulla on semmonen sisäinen laskukello. Niin? Millä pystyy laskemaan ihan mitään vaan. Semmonen taskulaski, millä pystyy laskemaan mäkiäkin. Mäkiäkin pystyy laskemaan. Ei oo pakko, jos ei halua laskea. Niin. Joko tuli patentti? No ei, nyt meni hyllylle taas. Mulla on laulu. Tulukku teijaa, tulukku teijaa, tulukku teijaa, tulukku teijaa, nyt. Tulukku teijaa, nyt on biisin nimi, mutta en oo muuta tekstiä vielä keksinyt, enkä oo säveltänyt. Soitanko Watkinsonille? Pyydänkö uuden melodia? En pyydä. Sinä oot empaattinen poika. Siis on ihan... nokka vinoa, se katsotaan peiliin. Mulla on sellainen peili, joka väittää nokan vinoa, vaikka se oiskaa. Tää tulee patenttia, onko tarina? Keksi sellainen peili, mikä vääntää, jos on vinoinen, niin vääntää sen suoraan. No, mulla on semmonenkin. Onko se keksitty? On. Minä oon keksinyt. Saanko sille patentin mulle? Ei. Eikö? Ei, nyt pitäisi jotakin semmoista konkreettista. Maailmassa monta on konkreettista asiaa. Joka vaatisi patenttia, mutta kun ei anneta, ollaan niin komiana mukaan siellä, illan pukua päällä.
No ei ole. Ei loppu, kun sade liittaakaan ei sulla tietenkään ole olemassakaan. Minkälainen poikas nää on? Toinko minä tullut sua katsomaan ensi viikolla? En tohi. Tänne et tollo tuu. Enkö tuu? Ei, mutta nyt mun pitää lopettaa tää puhelin, jos sulla on mitään järkevää asiaa. Mulla on semmonen automaattinen puhelinlopettaja. Automaattinen puhelinlopettaja. No mitenhän se mahtaa? No jos sattuu tätä vouti taikka joku muu munapää soittelee, niin kuule, ei muuta kuin naps vaan. Sullekin se on ihan sama näköinen kuin sakset, mutta se vaan on puhelinlopettaja. Viskarsit oikee on. Mitä sä hehkut siellä? Onko sä dieselituudella? Ootko dieselituudella? Kevät flunssaa vähän. Niin, kevät. Onko sä pihakunnossa? Mikä piha? Piha. Etupiha. Vaan nännipiha. Ei sulla semmosia oo. Mitä minä hurjaa puhumaan sulle? Aivan avuttomana minä oon täällä päässä nyt. Nyt tolla mulla alkaa taas passaa. Mä en jaksa tämmöstä. Silja, saanko luvaa? Kumpi voitti? Minä. Mulla on kauhia käsit, millä väännellään. Minähän sen voitin kuule ja ei se osannut sakkia, se hävisi sakissa ja sitten tuota kokeiltiin kumpi tekee nopeammin A4-sta lenskari. Mä voitin senkin ja mitä kaikkia. No voittiko se missään sua? No voitti se viinajuonissa kyllä. Niinkö? No kyllä se vähän enempi uppo sitä kosaania huiviin. No mutta kivahan sitä Assilla kuitenkin joku. No pääasi, että hellu on. Niin, onhan sullakin tellu. No onhan mullakin tellu, niin. Ei sikäli, ei sitä sikäli mitään. Miten, onko se polkupyörä vielä ajokunnossa, mitä te törmäilitte? Se on kahdeksikkona. No sä et ole alkanut sitä, ettei seitsemiehenä vielä korjaamaan. Mulla on vielä kerehdyt, kyllä se pitäisi aika laittaa kesäkontiksi, että pääsee taas kieskulle. Kato, ettei se mene mönkään, niin kun sulla taas tuonne remonttihommat vähän epäonnistuu. Jaa, mitä sä tommottia vihjaa? Ei, kun mä muistan, kun sä kerran soitit, kun olit päättänyt kotona remonttia. Ai niin, siitä on aikaa. On sitä aikaa. Oppinut jotain, ja kaari pysyy vasemmassa takarassa hyvinkin sukkelasti. All right, hei mun pitää mennä töihin, tässä tulee asiakkaan. Asiakaspalvelua harrastamaan. Soitellaan taas. Justiinsa. Noniin. Yes. Hei. Hei hei ja hei hei. Welcome to the Washington Bar. STT, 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 uutisia. STT-mpäs. Haista STT. STT-täkö sinä huutelet mulle senkin STT-hemppa? STT, uutisia. Kumpi lähtee hemppa, sinä vai minä? No jos mahnassa ottaisin tämän alkusetin te. Ollos huoleton, veljes Valveilo. Justiina, juu ja jetsulleensa kertoo kompin kääntäneet rumpalit ry. Ympäripyöreä ympäristöministeri Sirpa Pietikäisen mukaan ympäripyöreä ympäristöä pyörittää ympärinsä pyöreä päät. Pietikäinen toteaa myös, että ympäristön ämpäristön ja ämpäristön ympyrän pääministeriön ympäristö pyörii yhäti ympyrää. Anteeksi, ämpäristön ympäri toteaa ympäristöministeri. Mitä sä heippa oikein se no, tää eka oli vähän huonosti kirjoitettu. Sun vuoro jatkaa. Hyvä on, kotimäästä. Just. Ympäristöministeri Sirpa Pietikäisen alimmasta leuvasta on löytynyt erittäin paha öljyvuoto. Leuka valuu jatkuvalla syötöllä erittäin rasvapitoista jäteöljyä ympäristöön. Helsingin palolaitos tukkii vuotoa parhaillaan naudan sisäfileillä. Sattu, että meillä on tämmöinen teemapäivä ilmeisesti, koska tämä seuraavakin uutisen kertoo ympäristöministeristä. Aiku ihanaa kertoa, STT. Ympäristöministeri S. Pietikäinen havittelee ammatinvaihdosta. Pietikäisellä on ollut jo alustavia keskusteluita erään tupakkatehtaan kanssa, jonne hänet luultavasti palkataan kuumailmapalloksi. Ministerin mukaan tuleva ammatti olisi mielenkiintoinen ja siinä näkisi paljon asioita ylhäältä käsiin, kertoo Nuhainen STT. Niin. Aivan ihanasti. Kerrottu kertoa STT ja sitten jälleen kotimaasta. Justiinsa. Valtion veroherrojen kehittämä jalankulkijoiden käyttömaksu tarrapakko astuu voimaan kesäkuun alusta. Tarroja voi lunastaa tämän kuun alusta alkaen kaikista avoinna olevista Alkon myymälöistä. Jalankulkutarrojen käyttömaksuhinnat vaihtelevat seuraavasti. Ydinkeskustassa astelevien tarra tulee maksamaan 500 markkaa ja taajama-alueella astelevien tarra noin 300 markkaa. Tarrat tulee liimata vasemmanpuoleiseen persposkeen ja poliisilla on kesäkuun alusta lähtien täysimääräinen takaamuksen tarkistusoikeus. STT toivottaa onnea Tarmo Mannille.
Justiis, onko sulla muuten tämmöistä romuskaa koskaan odottu menee ääni, tietsä, ihan tälleen piippuun? Tässä mulla on hirveen monesti tuo juuri ennen kesällä. Sulla on samanlainen, joo. Aivan samaa vämmää, pukkaa yhtenään solkenaa vähän. Mennään asiaan. Seuraavaksi kotimaasta. Kuulit, tietsä, aivan mahoton, tämmöistä alilämpöä. Hei, lähetys on vielä päällä, pitää lopettaa ennen kuin ruvetaan hytettämään. Parempi lopettaa ennen kuin lähetys loppuu itsestään, niinkö? Tätä miltä minä juuri justiisa, olen aina. Justiisa, joo. Melkein olemme taas täällä Killinkoskella, papan luona mökissä rautatien vierellä. Niin. Niin sitä ollaan. Niin ollaan. Te ette ole tervannut tuota kattua viime kesän jälkeen. Ei ole tervaa en. Ei ole tervaa. Meni vappuna kaikki, mutta vappusimmaa on vielä jäljellä. Vappusimmaa olisi vielä jäljellä. Sitä tehtiin paljon arpapahannu, millä käytin. Millä käytit vappusimaa? Niin. Nyt taitaa Hannu arvata. No nyt sanoo Hannu, jos arvaa, niin sanoo hyvin nyt. Sanoisiko Hannu niin hyvin, että taisitte käyttää sen killeillä? Killeillä lähti käymään roisku niin vesilukosta vesilenteli pitkiseen, ja kun pulputti niin kuin vanha mopeeti kävi kuule. Niin. Niin. Ja se tietenkin kihisi päähän. Kihisi se. Vappu heillä lähti vasta eilen kotiin. Oliko kätkätit? Oli. Molemmat. Molemmat oli. Nyt taitaa pappa narahtaa valehtelemaan. Miten niin? Nehän oli vappuna siellä neuroviisuissa. Nyt sanoo Hannu huolesti, sanoo Hannu. Nyt sanoo huolesti, sanoo Hannu. Niin. Vai tuliko ne sitten suoraan? Sanooko Hannu, että pappa valehtelee? Sanooko? Taisi narskahtaa pappa nyt pienestä diipadaipajutuusta. No ei, ei pappa valehtele. Vähän liiottelee jos. No se on toinen asia. Niin. Annetaan. Otapa tuosta killiryypyt. Otapa siitä, kun ne lähtee körttämään on. Sun. Sun killiryypyt. Tämähän on hyvän makuus. Ne ei ole rusinoita, mikä ne kellu. Ei ole. Mitä ne on? Kissan paskaa. Kissan paskaa. Niin, killin kokkareita sinä kellu, niin jaha. Käy niin hyvin. Tämähän suorastaan hurisee nuppi heti ensimmäistä. Niin on, vedästään lärvät ja lähdetään saunaan Hannun kanssa nyt. Mitäs pappa tykkäs siitä, kun kätkätit tuli neljänneksi? Toista, tuhanneksi, toista. 20. oli kätkättien sijoitus. Missä? Neuroviisi. Ei ollut, kun oli meillä saunamassa. Oltiin siinä maailma, mistään neuroviisi. Älä häpöitä, Hannu. Nyt sanoo Hannu taas pahasti. Sanoo Hannu, sanoo nyt, sanoo huonosti, Hannu. Jaha, oliko ei. Se sitten valhetta, mitä TV:stä tuli? Valhetta vain. Niinkö oli? Valkoinen valhe? Valkoinen vanne. Siinä tapauksessa lähdetään saunaan. Niin lähdetään tuota kylmät killit saunan tuota pakastimesta ja juopastaan pois. Selvä juttu. Niin! No niin. Nyt sanoo Hannu hyvin, sanoo Hannu, ja housut pois, et tuu farmarit jalassa saunaan, jää sinistä lauteisi, jos kastuu persauksen. Niin, täällä jälleen Karpo ja Killinkoski. Niin. Haloo, Washington Park Altsu-puhelimessa. No se on Masahiri, moi. No terve, mitäs mäkihyppäjien kuningas? Ei, tässä ihmeet, tässä vaan ollaan, että ihan mukavasti menee. Et oo soitellut pitkiä aikoja, oot sä ollut kuivilla, kun et oo parsakaan käynyt? No joo, ei tässä nyt oo oikein joutunut mitään paarihommia harrastelemaan. Tässä on ollut kaiken näköistä mukavaa ihan tässä. Mitä oot touhunut? Kaikke mukavaa, mä oon hyppinyt tossa portaita alas semmosen treenihyppyjen. Sitten tuolipäätä kokeilta se V-hyppyä. Piirrettiin siihen rakas liitulla V-lattiaa. Sitten mä yritin hypätä siihen sille, että jalakat eivät osu samaan asentoon. No miten sinne käy? Kyllä se siitä vei vielä auki, se on aivan varma. Mites vappu meni? Ihan mukavasti. Niin sä Sierra on nykyään sun managerina taas. Joo. No tää oli tää vähän äly tosta sun entisestä, sitten Illikaisen Urposta se, että se ois raiskannut jonkun. No ei oo raiskannut, ainakaan mua. Eikä Sierra. Onks varma? No aivan varma. Niin no kyllä sä varmaan olisit huomannut, jos sut ois raiskattu. No kyllä, että kyllä se ihminen huomaa semmosen asian, jos ei se suostu johonkin. Niin. Niin. Mäkin luulen, että se on aika helppo hoksata, jos joku raiskaa. No. Tai ei välttämättä. Ei, sitä ihminen ei aina hoksaa kaikkia. Jos raiskataan, niin se raiskataan. Ja nekin on vaan lehtien juttuja. Niin, että ne niin. Ne on taas nää lehistöt keksinyt tämmöset omia paskajuttuja. Joo. No mitä sitten Maikin kanssa touhunut?
kaikkea mukava tässä. Kodit on hyppiä tosiaan. Mä tosiaan hyppään vielä ihan varmasti A-tyylillä ja C-tyylillä ja K-tyylillä ja R-tyylillä ja S-tyylillä ja U-tyylillä ja vaikka millä tyylillä. Että kyllä tästä vielä kuule hyppi tulee. Sä oot kehittänyt hiukan noita uusia versioita vissi. No joo, täytyy keksiä. Kato, jos joku aikana keksi V-tyylin ja meni sillä pitkälle, no okei. Mut mä keksin vielä paremman tyylin, millä mennään vielä pitemmän. No? No mä hyppään lentokoneella seuraavan kerran. Niitä tupla V-tyylillä. Niitä tupla V, kaksos V-tyylillä. Joo, sinäpä sen sanoitkin. Hyvä idea, tää pitää alkaa heti treenaamaan. Mitä sä menet kesällä touhut? Mä ajattelin treenata sitä Double V-tyyliä justiin. Double V-tyyliä? Niin. No hei, tuu käymään baarissa joku päivä. No, olis kiva nähdä pitkästä. Siellä mennään A-tyyliin sitten. Mitä se haittaa? Onko teillä keskellä oikein? Talo tarjoaa. No sitten mä tuun. All right. Okei. Okay. Nähellään. Moi! Sierralle terveisiä. Kerrota. Ihmisen omakuva väärennettynä ohjelmasarjassa tällä kertaa vieraana niin on ex-ministeri Urpo Leppänen. Tervetuloa. Kiitos. Urpo Leppänen, minä näin vasta erään pillulehden mainoksen ja siinä mainoksessa sanottiin, että sinä esiinnyt alastun kuvissa siinä kyseisessä lehdessä Johannan Karen kanssa. Minkälaisia nämä kuvat on? Joo. Joo. Niin, no nehän on ihan hyviä kuvia. Mehän Anan kanssa silloin tehtiin niitä kuvia, niin nehän sanoi sitten, ne jotka otti niitä kuvia, että nää on syviä, että eiköhän panna lehteen näitä. No onko, kannattaako entisen ministerin mennä pillulehteen poseeraamaan? Eihän nää ole sillä tavalla mitään pahoja, että mulla ei sinä näy sillä lailla. Mikä ei näy? No just se. Niin. Näkyykö se muuten, jos housut on pois, näkyykö sitä silloin? No nää on niitä juttuja, että eihän näitä kannattaa sillä, eihän se näy sillä muutenkaan, mutta että... No miten Ana suhtautui siihen, että... Ana sitä bisneksiä alkoi tekemäänkin ja Ana se sanoikin, että... Kumpi teillä nykyään hoitaa raha-asiat? Ana se hoitaa nykyään, että eihän mä sillä lailla, kun näin on ollut vaan valokuvia ja herran jumala myyvähän ne pitää. No miten on puhuttu siitä, että sä palaat takas politiikkaan? Eihän mä sillä lailla en politiikasta mitään koskaan ymmärtänytkään. Niin. Niin, mutta nää on vaan näitä tämmösiä julkisuuskuvia ja näitä tämmösiä. Mitä luulet, miten nykyinen työvoimaministeri Ilkka Kanerva, niin passaisiko hänen mennä pillulehteen poseeraan? Nää on niitä juttuja, että kyllähän nyt varmasti kestäisinkin mennä, että jos vaan uskaltaa, mutta mä luulen, ettei se Kanerva uskalla. Että nää on niin paljon ihmisistäkin itsestä kiinni, että mitä tämmösiä kuvia uskaltaa ja saa tehdä. No kiitoksia Urpo Leppänen. Lähetä terveiset vielä kuuntelijoille, jos haluaa. No nää on semmosia terveisiä, että kaikille kuuntelijoille vaan kauheasti terveisiä, että ostakaa se lehti, niin näette sitten ne kuvat sitten siinä. Neuvos Heikki Porkola, tervetuloa taas kerran. Niin. Mitä kuuluu sarjakuvaneuvoksen kevääseen tällä hetkellä? No, nyt on... Lähinnä joulutuminen aika ja sitten tarkoitus on ensi kesänä. Sarjakuvaneuvos Heikki Porkola, kuinka te esittäisitte Säkkijärven polka? No, se nyt voi sarjakuva piirtää Säkkijärven polka. Teiltä taittaa näköjään tuo lauluhommakin aika. Niin, Kemi on musiikannen kaupungin. Kato Väyrysen Pate, terve. Terve. Istuhan parjakkaralle. No mä näen, tähän parille voisin istua, jos mä kestää, eikä tästä horjahtelen lattialle, niin mikäpä siinä. No kyllä se varmaan vielä kestää, sä oot ihan hyvässä kunnossa vielä tähän. Mistä oot tulos? Kotoa läks. Jaa. No Kemin maasta. Kemin maasta asti lähi. Kyllä. Mites muuten? Mikä tässä ihan mukavasti pyyhkii, minä tulin vaatimaan yhden keskiolun. No, sehän on siinä jo sun noka-allas, mutta kun vetele puhelimen vaan ja talon piikki antaa vettä. Jos talo on tarkempana, niin huomaa, että minä oon juonut sen jo. No oho. Saanko toisi? Sulla on ryyppy vissiin heittänyt vähän päälle.
Nyt on niin sanotusti sokea päällä ja kiva ottaa välillä vähän soppaa, että pysyy elämä kunnossa. No mitä suusia kuvioita sulla on? Kaiken näköisiä. Minä tästä lähdin juuri kotipallilta ja nyt tulin tähän baaripallille ja minä olen tekemässä uutta kirjaa. Uutta kirjaa taas? Niin. Mikäs kirja sulta nyt tulee? No lue siitä kirjastasi. Mikä sen kirjan nimeksi tulee? Nyt on ryyppäämisen aika. Elää valehtele. Kyllä. No mitäs paljastuksia sieltä sitten löytyy? Niin, no sieltä voi löytyä monenlaisia mukavia paljastuksia. Muun muassa sellaisia, miten eduskuntalaiset ryyppää päivä päästä. Onks Pietikäs ja Sirpan kanssa koskaan ottanut soppendaa? Voi hyvinkin, monta kertaa. Minkälainen Sirpa on päissä? No, Sirpa nyt on ihan mukava. Sirpakka tyttö. Sirpakka tyttö, kun hän ottaa muutaman kiemuran. Ja kenen kanssa on mukavin ryypätä noista eduskunnan hemmasta? Kenen kanssa on mukavin ryypä? Niin. Kenen kanssa on lystin kaikista hauskinta, kun lähdet? Onks koskaan ajatellut? Hannele Pokan kanssa sen takia, että se ei ota kuin yhden. Se on niin fiksu. No mutta miten sitten siinä käy? Ei se kauan jaksa sua kunnan, kun sä otat kuitenkin useamman kuin yhden. No ei todellakaan, mutta kun Hannele väittää aina, että minä on kovaa jätkä. Ai jaa. Hannele on sitten mukaan. Hän on niin fiksu. No kerro joku paljastus sieltä eduskunnan ryyppyilystä. No minä en sanoikin toivon, mutta minä nyt olen tietysti joutunut ottaa soppaa moneenkin eri tyypin kanssa. Ja kyllä Iiron kanssa on aika hassua ottaa, kun näkee, miten silmällä sitten menevät suoraan. Iirohan verottaa aina toisten pullot. Niinpä niin. Raskiko se omia viinoja ollenkaan? Onko se aina toisten pullot? Ei raski. Aina on toisten pullot. On se Iiro vittumainen mies. Iiro on Iiro. Niin. Kyllä se tiedetään. Saanko keskiolue tähän väliin? Ota siitä vaan. Kiitos. Miten milloin se kirja tulee ulos? Niin näin. Väitänkä toivon, enkä sano, enkä mainitse, mutta eiköhän sitä se piakkoin ulos tule, ja jos tulee, niin minkäs sille enää sitten pohjassa myöhästyy. No älä nyt, Paavo, ala itse. Montako tuoppia sulle kestää antaa, että sä et ala pilkittää? Ei yhtä. No mikäs nyt alkoi itkettää? Mikäs se minun kirja piti tulla jo huomenna ulos, kun ei tuu. No miksi ei tuu? Ei. Sitä ei ole vielä kirjoitettu. Kustantaja sanoi, että tämä on paska. Sanooko sillä lailla? Sanoo sillä lailla minun kirjasta. No Paavo, ota tuosta uusi tuoppi. Tuossa on vielä iso tuoppi. Sanoo. Niin, kyllä minä rauhoitun yleensä, kun minä saan tuopin, mutta tämä nyt asia pännii siinä määrin, että minä taidan pudota pallilta. Sopiiko? Sopi. Sinne meni Paavo. Täällä ollaan lattialla nyt sinne. Postipekan vitsiosasto. Hyvää päivää. Kaikki huumorintajuiset ihmiset. Kiemuraa kouraan. Nyt nauramaan kaikki nekin, joilla ei huumorintaju koskaan ole kohdallansa ollukaan. Minä tässä lataan ammatikseni muutamia vitsiä, koska minähän se huumorimies olen. Jos joku on huumorimies, minä pystyn kertomaan teille sellaisia vitsiä, että körttiläisyys lähtee ja nauruhermot repeileen. Keu, keu! Lataanpa tästä ensimmäisen keksimäni vitsin täältä paperilta suoraan sisään luettua ulkoapäin käsin kopella koiteltuna. Turkulaisvitsi. Nasahtelee täältä tulemaan. No, eräs turkulainen joutui kerran 8 vuodeksi autiolle saarelle ja siellä se heilutteli kalsareitansa perkele, siellä liputteli ja mitäs kaikki apinoiden ruokaa söi siellä. 8 vuotta tosiaan turkulainen samalla saarella. Ihan ypö yksin, paitsi apinat seurannansa. Kuvitelkaa, rakkaat ystävät, vain apinat seurannansa. Keu, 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 keu. No niin, tulee kuulkaa rahtilaiva, sitten pääsee turkulainen uimalla sinne rahtilaivaan ja pelastuu. Kapteeni nostaa hänet sinne komentosilalle ja kysyy, että miten sinä joudut tähän tilanteeseen, että 8 vuotta joudut yksin olemaan tuolla saarella, niin Turkulla näkyy, että jaa mä vai? Se oli ensimmäinen vitsi. No niin, seuraava, mennään sitten, joo, kyllä, kyllä. Minä tässä taannoin olin kotona ja muijalle sinä rintaliivejä olin nostelemassa eräänä päivänä kaupungilla ja menin takaisin kotiin sinne. No minä sanomaan muijalle, että kuulepa, kun ne sillä rintaliiviliikkeen sanoo, että kun on olemassa A-kuppi. Sitten on olemassa B-kuppi, vähän isommille tissit on C-kuppi, semmoiset normaalit, hyvät, jykevät tissit, joten mahukko yksi kerrallaan suuhun. Sen jälkeen tulee oho, koko, sitten tulee hyi helvetti. No se oli toinen vitsi, joo ei se auta, ei muuta kuin mennään eteenpäin tässä.
Tässä tuota, kolmas vitsi onkin rankempaa luokkaa. Miten saadaan selluliitti lähtemään? No, ei se ole tuota muuta kuin lähdetään posti- ja telelaitos poikien kanssa torstaina ryypiskelemään. Ryypiskellään torstai yö. Siinä aloitellaan perjantai aamusta jo hyvin tiukkoja aineita. Napsitaan naamari, ryypätään lauantai. Siinä oikein sujuvasti ryypätään vielä sunnuntaina. Vedetään perskäänet ja maanantaina, kun mennään kotiin, niin selluliitti on lähtenyt, mutta lapset on jäänyt. Keu, keu, keu. Palataan ensi viikolla astille. No niin, katsotaan tosi hempät tohjelmat nyt tässä, niin katsotaan Jyrkkähän ollut treffeillä. Ties kenen kanssa perikille, joo, niin... Pitää paikkansa, kyllä. Joo, niin kun kakkaan näistä työstä oli, kun sanottu, niin älä koske siitä hajuvaa, että niin... Kuka... No se, tämä ensimmäinen täytyy olla Pietikäisen Sirpa, mä luulen. Sirpalla on aika herkät vehkeet. Olikko se? Joo, oli siltä Sirpa näytteli, kyllä hän oli. Sirpa näyttelee paljon, joo, kyllä, pitää niin, paikkansa. Joo. No niin, siitä tuli tähti tuota, niin katsotaan sitten, kuka mahtanut sanoa, että älä höpöytä tuota. Tää täytyy olla, mä veikkaan, että Kuskoski vikatmaa. Hänhän oli sellainen tosikko. Joo, oli, sieltä näyttää, että kyllä oli, joo. Sainko mä tästä mitään? Joo, kyllä, katsotaan tiistaina pisteet sitten, niin. Niin, ja sitten joku sanoi, että anna satanen laihna, niin tuota, kukahan se mahtaa olla, että niin. Mut hän veikkasi, että se oli Väyrysen Paavo, kun oli perse auki taas sillä mun reffeillä. Mun piti tarjota koko ilta. Joo, kyllä se Paavo oli. Annetaan pisteet tiistaina, niin kukahan noita kalastaan tiistaina? Niin. Kukahan se oli sitten? Tämä veikkasi, että viimeinen, että tää oli Ulppu Iivari. Joo, sekin pitää paikkana. Niin kalastaan tiistaina nämä pisteet ja otathan paperit ja... Pääsenkö mä nyt jonnekin sitten matkoitumaan? No, mikä ne haluat lähteä? Mikkeliin. No, päästään Jyrkkä Mikkeliin, joo, päästään Mikkeliin, joo, niin, joo, kiitoksia. Welcome to the Washington Bar! Haloo, Suomen patenttitoimisto. No niin, ja tollo pelottaja posio ja kauhia kanuun. No niinpä tietenkin, mitä se on? Ja on kanuunahan semmonen vanha pyssy. Niinhän mulla se. Mulla on nuha itseänsä, mulla on nokka ihan nurin nokka mulla nyt. No mitä sitten, eihän tää mikään lääkäripuhelin. Eikö tämä ollut lääkäripuhelin? Ei. Oisinko nää väärän numero? Onko soittanut vahinko, tuli mulle housuihin sulle? Eikö tämä ole lääkäri tämä? Eikö nyt? Tämä oli se patenttitoimisto? Patenttitoimisto pyöritti ihan vahingossa tämä numero, kun piti soittaa lääkäri, että mikä mulla on. No mikä sulla on? Mulla on nokka ihan nukossa. No keksi jotakin, millä sen saa auki. Pitäisikö äkkiä pyörättää patenttilääke, millä saisi kuule lunssa hiitte ja saisi kuumeet tippumaan? Niin. Pitäisikö olla semmonen kuu? No mikähän siihen voi saada? Viina on viisaampien vittumaisin juo. On se! Mulla on omaatikosta viinaa nyt. Minä olen tehnyt se kuule kuusehavuista ja muurahaisen pissasta liristänyt. On sitä keitetty meidän liitellisen nyt kuule niin hyvä on. Patentin paikka, olisiko tuo jo? En minä tiedä, että sinä mulle tuota patentilta, et sä minä maistanutkaan minun viinaa. Tiedätkö, tuolla siinä on sellainen juttu, että sitten... Juustonaksia ja viinaksia. Molemmat on naksia, kuu. Joko nyt napsasi patentti, los patenttimos. Espanjan ulkomaan markkinoille mä ei mene kaupan ollenkaan. No kuunteleks tuolla mua välillä? En kuuntele, anna tulla, mitä on asia? Ei siitä voi antaa patentteja, koska se on laitonta hommaa. Eikä nähti. Oo. No? Äkkiä me tälle paperit keksitään, niin lakipaperit. Niin sä keksit semmosen lain. Niin, minä keksin itse semmosen lakipykälä. Minä on helppo saa viinat omaan pussiin. Tämä mennään paremmin päähän kuin 5 metrin halaako, kuulepa. Minä on kokeillut. No miten 5 metrin halon voi saa pää? Se on hyvin helppo, kun porraa vaan pää auki ja pukkaa halon sissä ja on onnellinen meikäläinen sitten. Mahtavaa, Viina, tuu maistamaan, kuule. Sitten voit vasta sinua antaa patentin vaikka etkö. Ota varmaan, kun just pakee patenttimukka. Niin. Minkälainen se patentti muuten on? Keltainen. Niin. Onpa sulone olla meikäläinen taas. Onpa sulone olla olemassa. On. Mulla happi ei lopu kuule tänä päivänä Myyrmäillä. Ihan tosi.
Nakke, nakuttaja naurua, sinä siellä vaan hohottelet ja hampaat vilikkuu pitkin mikrofonin kylkiä sulla. Sulate juustoa, sulla on nenä alapuolella, vaitiolo velvollisuuskin näkyy olevan. Tuu meille, mulla on viinaa. Tuut, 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 tuut. Welcome to the Washington Bar. Oi, että mikäs teillä kirveli? Noi, se onko muurahainen tuolla nahan alla kusella. Suomen suosituin jätkä on kusella. Suomen suosituin jätkä on kusella. Oho, no. Viiremättä kussoo, se syömättä kuoloo, sano. Keu. Haloo, Washington Park Altsu puhelimessa. No mä oon ikään, eh? Jouheita, mä soitan nykästä. Mistä soitat? Nykästä. Kännykästä? Niin. Ja sulla on vähän pätkiä linja. No vähän pätkiä, mutta ei se haittaa mitään. Kuule. No? Kauhita elämää. No mitä? Mulla on vielä Helsingin keskustassa ja kuuensepään patsaan vieressä rähmällänsä. Missä oot? Kuuensepään patsaan vieressä kahden polkupyörän kanssa rähmällänsä. Polkupyörän kanssa rähmällänsä? Kahden polkupyörän, kaksi eri polkupyöräänsä. No mitähän sulla nyt on? Ei kun jaa, ootappa. Ei olekaan, no yksi polku, ei kolme seppää, niin sitten kyllä sä patsaassansa. No mitä sä siellä tein? Otin pienen aivotärräyksensä. No. Raatusin pyörällä äsken. Elä. Äskens, joo. Onko sulla kypärä päässä? On. On aina kypärä, mutta kun se tärähti siihen mallin lujaansa. Mulla on semmoinen pottakypärä. Ai jaa. Assi vanha potta. Pesty kuitenkin. Joo, no, parikin kertaa. Mutta kuule. No. Mitä mä en tiedä, kun mä en uskalla nyt nousta tästä eikä mennä kotionsa. No miksi? No kun mä saa varmaan selkäänsä siellä, jos mä menin kotiansa. No miten niin? No kun mulla oli uudet varkut, mitkä Telli mulle eilen osti, niin ne jäi ketsarin väliin ja no ihan öljysä ja noeeta. No onks sä saanut ne housut pois sieltä ketsarin välistä? No ei, kun mä olin täytyy ottaa ne jalasta pois. Mulla on polvet on puhki ja veri tuli polovista ja noeeta. Mitä mä en tiedä? Oli ihan lähti vaan ajerullensa ja... Yhtäkkiä mä huomasin, että kun oli kaljaterassi ja jengit veti ilman paitaa kaljaa, tai oli se ilman kaljaa paitaa vetivät siellä, niin mä ruvesin katteleen niitä jengejänsä ja yhtäkkiä mä rosvallin reunaan, mä saatin nurin ja täällä ollaan, taju kävi kankaallansa. Sä et pääse nyt siitä ylös, etkä no mihin? En, enkä kehtaa ambulanssia soittaa. No onko sinne ihmisiä lähetty? Eikä oo. Muutama tuhat ihmistä vaan. Ei ne mua tunne enää. No eikö ne tuu auttaa sua? No ei tuu. Kävi sinä yksi kysymys, että mikä sulla on. No mitä? Mä sanoin, että ei mitään, mä löysin 10 penaa. Kauvarresta ja pysähdyin sitä noukkimaansa. No koita nyt sillä, että saat sen polokimen pyörimään, niin sillä tulee itsestään se housunlahja sieltä kettingin hammasrattaa välistä pois, kun pyörität vähän sitä... Mutta eikö sinne saattaa luskata joku muukin sitten sinne kettingin väliin, ja se käykin pihesti. Niin on sinne se vaan. Mä oon huomannut joskus se jalkapallo, se on väärää paikkaa, sekin käy jo niin makiaansa, ettei ole tosikaan. Ja eilen saadut varkut jalas. Niin, joo. Mä oon Leviksen 5011. Mikä? Leviksen 5011 sarjan housut ja on ihan pilallansa. Onko Leviällä vain Kapialalla? On. Ja kuule. No? No vaatehuoneen Simo tuossa vieressä, niin jos ostaisin äkkiä sieltä uudet housut ja sitten sanoisin, että mä maksan ensi viikolla. Ja sitten tulee lasku, niin mä sanon Tennulle, että jaha, mitä sä oot mennyt ostelemaan? Niin, just käännetään asia niin kuin toiseen päin. Ihan toisiin käsiin koko asia. Mutta nyt se on semmoinen ensimmäinen ongelma, sun pitää päästä sitä pyörästä nyt irti. Niinköhän mä en... Pitäisikö... Pyyä sitä vaikka Simoa apuusi. Niin, jos Simo tulisi ja runttaisi tuon ympäriinsä tuon volkimeen. Että sä siihenkään voi jäädä makoilleen koko päivä. No en kyllä. Siellä on kotona jo... Siellä on tuo ananasvatkuri valmiina. Mikä? Ananasvatkuri ja meidät yhden tänä päivänä. Mitä se on? No niin, pannaan vatkulia ja ananasta sekaasi. Tulee aivan ihanaa. Eikä lihota. Muuta kuin tellua. Ja ananasvatkuli. Joo, kyllä. Täällä ollaan rähmällänsä edelleen. No koita nyt pyytää, jos sinä on kerran. Niin paljon kuule hiekkaa silmitekin, että vaikka osaa valtion perustasi. Ja pääsee itse resistentiksi taas. No, koita nyt päästä ylös sieltä ja meet kotiin äkkiä. Niin kuin... Vai onko Telle kotona?
siinä se ottaa sen ananasvatkulinsakkeen. No sun pitää käydä jostain hommaa ne housut ennen kuin sä uskallat mennä himaan. Ai niin, mutta kuule. Mun piti mennäkin kioskin kautta vielä lottokuponkia tellulle. Enkä mä oon itekään vielä sanoa enkatteeksi. No käyt kiskan kautta. Pyönnyt niitä ihmisiä auttamaan sua sitten ylös. All right. Käskö mun sanoa niitä kansalaiset. Heti jos kaikki kimpussansa. Mä sanon Ahtisaaren äänemäseen. Miten? Ei niin toista. Miten se on? Niin mä näet aina sanonut, että kun kansalaiset. Joo, tolleen. Ei ole aika hyvin heitetty. No koitahan nyt selvitä pois, että mun pitää tulee asiakkaita, mä joo jätin sen. Ajaa, mehän myymään kaljaansa. Joo. Terveen. Terveen. Welcome to the Washington Bar! Tässä on Sakari Kuosman. Mä kerron teille muutamia helvetin hyviä kalastus- ja kitarajuttuja. Mun hyvä ystävä Pekka Tegelman kanssa saatiin viime syksynä sellainen hauki, että me kahteen Pekkan tietä talvi syötiin sitä, ne vielä keväällä karkas kutemaan, saatana. Sitten posti sellaisen kepyn, millä pystyy heittämään keikan ja pystyy rapala uistimme saa lentää helvetin pitkälle, tietä. Sitten me kokeiltiin tuossa Kuopiossa rannasta keppi, niin tuli sellainen hauki, joka puri Tegelmanin Pekkaa siinä määrin, että sitten kitarra ei pystynyt kitarra pajassakaan korjaamaan, koska Tegelman oli yle virheessä siinä vaiheessa. Tää on saatana tosi. Moottoriurheilun erikoisohjelmaa Ruutulippu Tippu. Tällä kertaa puhelimen toisessa päässä pitäisi olla J.J. Kurt Lindström. Halo, J.J. Kurt Lindström. Joo, se on tässä on vastrykkinä profetille. Niin hoidonaa tosiaan niin hokin. Nyt Kurt en aivan saanut selvää, mitä tuossa kerroit, mutta voin itsekin yrittää puhua välillä ruotsin kielellä. Mitkä ovat ne vaihtoehdot, kun jao de dittelölle löödä dödi diidi? Joo, se on vasta täällä, että se ei saa kuin kuivu se ei jää, että hoidokriikin. Suomen maajoukku ei tällä kertaa saanut vielä maailmanmestaruus kultaa, mutta hopeamitalikin tekee mulla niin kutaa, että mä vedin askin Nordendaalia huimiin, kun mä katselin sitä peliä. Siinä vaiheessa, kun Kanadan joukkue tasoitti Suomen kanssa kolmannessa erässä 1-1, niin Eurosportilta, kun sitä kuuntelin ja katselin, niin selostaja sanoi siellä, että Ryan, you can lead around town, Ryan, run with me. Mitä luulet, Kurt, mitä tuo tarkoittaa? Joo, se mieltä oli sodella, että se on kunnut kyngiä, aivan flinga, puhunut pyhässä, voidit niin mitään. Voisitko hetkeksi lopettaa tuon ruotsin kielen molottamisen ja puhua suomea? Minä tiedän, että osaat sitä muutaman sanan. Sanopa jotain suomea. Suomen kieltä sen verran kun osaat. Sano jotain. Joo, ruutissa olet. Kiitoksia. Tuo jäi vaivaamaan tuossa, kun jouduttiin rangaistuskilpailuun, rangaistuskuljetuskilpailuun. Siinä meni ensimmäinen kierros sillä lailla, että se oli tasapeli ja mä siin toiselle kierrokselle. Mitkä olivat sinulla ne vaihtoehdot, kun lähdetään toiselle kierrokselle? Olisiko esimerkiksi JJ tai McLaren tai Mika Häkkinen pärjännyt paremmin kuin Suomen maajoukkueen pelaajat, mitä mieltä olet tästä? Joo, se on JJ toisi lyönni vaimman lujaa. Minkälaisilla terävaihtoehdolla panit Suomen pojat kentälle, kun mennään koloiviin kaarteisiin sinne Kanadan maalin taakse? Sinä tarvitsee olla pitoa renkaisia ja terissä. Mitkä olivat ne vaihtoehdot Suomen joukkueella? Joo, se oli hukkarit, okei, mailat. Itse aikanani pelasin muun muassa jääkiekkoa jossain vaiheessa, kun oli tollainen murrosikäinen, arpinaamainen, finninaamainen, rillipäinen pikkupoika. Ja minä itse, että minulla oli sellainen luistelutyyli, että ensin luistimen nahoilla vauhtia, ja sitten varovasti helko hennoilla nilkoilla noustiin terille ja annettiin mennä sinne lähimpään seinään pahkiin ja taju pois baarilla sitten himaan. Kurtti, oletko itse koskaan pelannut? Joo, mä olen pelannut pissit joskus ja pingot ja pajatsot. Saku Koivu luultavasti lähtee NHL:ään pelaamaan tai ajamaan tai kokeilemaan. Mitä mieltä olet siitä? Mitkä ovat Saku Koivun pelivaihtoehdot, kun lähdetään NHL:ään? No mä luulen, että se on... Kuinka lujaa täytyy NHL:ssä luistella, että pärjää niissä kovissa kaarteissa? Ja kuinka paljon hevosvoimia voi yhteen terään pukata? Ja kuinka tiukalle pannaan nauhat, joo, jos joo. McLaren luistimella mennään kaarta kohti? Kuinka tiukalla täytyy olla nauhat, että ne kestää ne kaarteet. No ne täytyy olla joo, son kyllä joo. Että mua sitten ottaa joskus kaaleen tuo ruotsinkielinen mössötys. Tuo on tommoista suomenruotsua diipadaapa. Mutta mä voin heittää sulle sellaisen, että Jari Kurri pelaa NHL:ssä monta kautta. Onko Jari Kurri koskaan formulakisoissa osallistunut luistinradalla tapahtumiin
matonlakaisukursseihin tai joihin muihin tämmöisiin. Mitä meitä Kurre ole? Jos on kyllä sodalla, että se voi ollakin. En minä jaksa sun kanssa enempää läsittää. Kiitoksia tästä haastattelusta. Toivotan onnea Suomen maajoukkuille. Ensi vuonna mennään sitten paremmin. Mulla tekee niin kutaa tuo hopeamitali. Ruutulipputippu jälleen viikon kuluttua siihen asti. Hei hei ja Kurre, pidä sinä turpasi kiinni. Joo. Mitä? Joo, sä olet ihanat ruutikset. Vai niin, nyt se alkaa tuolta jo yrittämään iskemään meikäläistä, mutta ei se auta. Viikon kuluttua jälleen ruutulippu tippuu maajoukkuen jääkkiä, en minä tiedä. Joo. Aivan sekaisin tässä, olen vieläkin hopeamitalista aivan myllerryksissä, kuten sanota. Joo. Ruutulippu tippuu jälleen viikon kuluttua, siihen asti hei do. Lähettiin Tegelmanin Pekan kanssa yksi päivä tämän tenolle kalastaa, tietsä lohia Ibanezin kitaroiden kanssa. Tegelmanin Pekka sanoi, että huomasi, että se kauhean lohi uhi, tietsä, ihan vieressä meidän venettä. Tietsä, me ventiin saatana siihen malliin, niin kuin lähden, mä vedän sitä virvillä päähän, niin Tegelmanin Pekka sanoi, että se on aamullisviljetty lohi, tietsä. Lähti uimaan merenloppu bisse kesken, niin tietsä, Pekka uhi siellä vedessä ja lohi puri sitä perseestä, niin mä nostin Tegelmanin Pekan niinku helvettiin, tiedät, siltä vedestä. Sitten tuli Ibanezin suussa semmonen kala, jota ei pystynyt tehdas korjaamaan aina ollenkaan. Tää on tosi isaa. Kato, Johnson Virolainen, terve. Terve. Mitä sä ei? Mie tuli lähinnä käymään Vossita baarissa sen tähet, mie... Sä oot varmaan lehdistä lukenutkin, niin mie ruppee tekee äänilevyjä. No niin mä hoksasin. Mitäs, mikä idea se tuo? No kuulen, mie on niin kauan tässä ketkutellut sen jäljessä, kun mie enää eduskunnan puheenjohtaja. Niin. Enkä mie oikein enää kunnolla keskustapuolueeskaan muuta kuin tämmöseen keulakuvana, niin mie ajattelin, että mie vois olla bändikeulakuva kans. Minkälaista musaa sä alat heittää? Mie lähinnä... Minulle ehdotettiin, että minä kansalauluja ruppeisin levyttelemään. Ja kun tarkemmin puhuisit Kyllikin kanssa yhtenä yönä, niin Kyllikin sanoi, että paska marjakku, suoraan heavy rockiin vaan. Jaa, onko sulla omia biisejä vai lainabiisejä? No kyllä, enemmän semmoisia coveribiisejä. Minä en tiedä, mitä se coveri tarkoittaa, mutta jos minä Venäjällä tehtiin, se olisi toveribiisejä, mutta kun... Eikö nämä ole lainakappaleita? Mitä sulla on siellä biisilistalla? It's a final countdown, sitten tai renta, mie on rento. Surro pyyhit silmistä pois, kun meillä on niin pienet silmät, niin. Sitten on born to be wild, sitten on somast gone. Se on niinku enkore, mie en tiedä mitä se tarkoittaa, mutta se on aika korea biisi. Onko sulla oma bändi vai tota, niin heitäks se playbackin? Kyllä. Siis kumpana? Bändi on. Bändi? Joo. Ketä sä sait soittaa? Meillä on soittajissa kaikki, kuule, mä oon huippumuusikot oikein. Ai jaa. Ranis ja Affe. Joo. Veivaa kulma keyboardsiin. Mitä veivaa? Keyboardsiin. Tiedätkö mitä ne on? En tiedä. Jaa. Kosma se Saku veivaa keppiä. Tiedätkö mikä se keppi on? En mieti. Eiköhän se rumpali ole se kerran keppi veiva. Sorsakoske Topi homma viinat. Ai Topikin lähtee völsä. Kyllä. Jaa. Erki Harjut vist tulee kolistelee pönttöi. Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? En mieti, ja kai se kaataa muutaman kannun siinä. Ja meidän Kyllikki lähtee roodariksi ja lipumyyjäksi ja... mikäs tää on tää? Järjestys. Järkkäri. Kyllä. Kyllikissä tehdään kaikki nää. No minkä takia se pitää muija ottaa töihin mukaan? Eikö se mukavampi lähteä yksin rundille, ei tarvitsisi Kyllikkiä? No mut kun kyseessä on Viroperä kiertue. Ai jaa. Montako keikkaa on myyty? No meillä on nyt myyty kuule... 17 keikkaa ja kaikki kuulemma yhtä putkeen vettä. Ai jaa. Se on hieno. Tää on jännittävä. Mie ostin jo kuule rattori. Keikkarattori. Ei mie mitään bussi ostanutko. Onko teillä iso kama? Oh. Jaa. Meillä on tosi iso kama ja mie epaa kaikki rattori perään ja sit vaan menee. Onko yhteisiä keikkoja kenenkään kyllä, muuten tähtien kanssa? Kyllä. Kenen kanssa sulla on yhteisiä? Arja Korisevaa. Niin. Matti ja Teppo. Sitten on Tingo. No ei kyllä tuu semmonen rima...